Tänään on helluntai ja mä ajattelin, tai mä olin siis, mutta sitten mä tajusin, että eihän mä voi kutsua kotiin ketään, kun tää sohva on tän näköinen, että täällä asuisi 35 koiraa. Niin ihan me ollaan saatu omenasiivous tänään paikalle, tänäänkin paikalle. Ja nyt vaan sitten katsotaan, kun tästä sohvasta tehdään oikein romantiikan vallankumous. Siellä on tapahtunut silleen, että kun on koiratalous ja tämmönen 2,5-kiloinen Pomeranian Hugo, mun koira tai meidän koira, niin se on elänyt tässä pennusta asti itse asiassa tällä matolla ja sitten tässä sohvalla. Ja mä siis havahduin tuossa vähän aika sitten, kun mä katsoin, että mitä ihmettä, että miten tää sohva on tän näköinen ja sitten kuitenkin kavereet käy kylässä ja muuta ja alkaa ehkä vähän hävettääkin, niin niin onneksi tähän saa siis apua ammattilaisilta. Oikeesti ihan rehellisesti, toi ei ole vielä mitään, mutta mun mielestä toi on ihan vitsin härski. Siis mä en siis niinku käsitä, että miten tää on mahdollista. Kutsu sit joku kotiin ja tiedät, se puhtaaseen kotiin ja sitten näin, niin ai. Nice. Toimii.